Tervetuloa kuuntelemaan ohjelmaa nimeltä Disciple Life. Täällä me puhutaan opetuslapsen elämästä. Jeesuksen opetuslapset olivat niitä, jotka aikoinaan saa seurata Jeesusta lähietäisyydeltä. Opetuslapsena eläminen ei kuitenkaan ole tähän päättynyt. Mitä sitten opetuslapsen on nykyään? Näissä ohjelmissa käsitellään ajankohtaisia aiheita, oikein semmoisia luovuttamattomia, Periaatteita, mitä liittyy opetuslapsen elämiseen. Tähän mennessä ollaan puhuttu muun muassa rukouksesta, raamatun lukemisesta, armosta. Tänään me keskustellaan Jumalan kutsusta. Oot tervetullut tähän lähetykseen. Mun nimi on Ilkka Kontturi ja mun kanssani täällä studiossa on Jussi Miettinen. Terve. Ja tämän ohjelman sulle tarjoaa opiskelija- ja koululaislähetys eli OPKO. Tänään tosiaankin puhutaan Jumalan kutsusta. Menin se sanon Jussin kutsusta vahingossa, kun oli samalla alkukirjaimella alkava, mutta, mutta oli mulla kysymys. Niillä on onneksi vissi ero. <hä>, niin, on, on niillä, mutta oli kysymys ihan, ihan, niin kuin kutsusta, minkä säkin oot aikoinaan saanut. Sä Jussi oot kertonut monen otteeseen mulle kutsusta, minkä sä saat jo nuorena Jumalan valtakunnan työhön. Kerro vähän siitä, sä taisit olla ehkä, oliko se 17 vai mitä? No se menee oikeastaan vähän pidemmälle, että mulla on ollut jo ihan pienestä pitäen semmoinen jonkinlainen tietoisuus, että musta tulee pappi, että mitään muuta ammattia mä en ole koskaan vakavissani niin miettinykkään. Ja sitten siinä on tämmöinen jonkinlainen johtajuus kulkenut jo rinnalla, silloin ihan pienenä sällinä. Meidän isän autotallissa vedin ensimmäistä kerhoa, missä oli viisi, viisi poikaa. Sen kerhon nimi oli Asla. Se tuli siitä, kun ne, se kirjaimet sekoittaa, niistä tulee sala. Se oli sala, salakerho ja julkaistiin lehteen, jolla oli kymmenen, kymmenen hengen levikki ja se oli jo sitä, sitä vähän niin kuin sitten alkua. Ja sitten tota, noin monen vaiheiden kautta sitten ensimmäisillä maata näkyvissä päivillä sitten vielä lukilaispoikana, niin sain sitten kutsun, kutsun tota, noin näin ison semmoisen näyn suuresta nuorisojoukosta ja, ja jotenkin siinä oli se mun, mun tehtäväksi anto, että tavoittaa nuoria ja sillä tiellä olen yhä edelleen. Joo, sä oot ollut pitkään, pitkään näissä hommissa jo kolmen järjestön palveluksessa, Joo. oot ehtinyt jo olla ja oot tämmöinen järjestöjyrä, mm. saman samalle myös pappi, että nämä hommat on sulle erittäin tuttuja. Kerro vielä Jussi, että miten sä... Miten sä itseäsi, puhut tästä johtajuudesta, niin kerropa tämmöinen lyhyesti, miten sä kehität itseäsi johtajana? No, se on vähän tämmöinen monisäikeinen asia, että ehkä mun semmoinen niin intohimo on kuitenkin julistaa, julistaa opettaa raamattua ja kertoa, tota, niin Jeesuksesta. Ja sitten tämä johtajuus on semmoinen niin mahdollistaja siihen. Se on semmoinen ehkä yksi, yksi, tota, noin, yksi narunpätkä siinä kolmesäikeisessä langassa, että joka mone, mun kutsumukseeni liittyy. Hmm. Ja toki tota, noin luen kirjallisuutta, olen, olen opiskellut asiaa tota, yliopistossa ja ylemmässä ammattikorkeakoulussa, ja olen opiskellut työnohjaajaksi, ja, ja olen kiinnostunut näistä, näistä asioista, pohdin niitä, niitä tota, noin jatkuvasti. Ja sitten ihan työhönkin liittyy liittyy tota tämmöisiä kansainvälisiäkin koulutuksia, joissa pohitaan näitä kysymyksiä. Eihän voi johtaja koskaan valmis, vaan se on, se on tosi semmoinen iso paketti erilaisia asioita. Seuraavaksi me puhutaan Mooseksen, Mooseksen kutsumisesta, kun Jumala kutsui Mooseksen. Siihen liittyy erilaisia, voisi sanoa, vaikeita asioita tai ruikutuksia, miksi sä kutsut näitä näitä ilmeisesti, niin ole hyvä, jos olet valmistanut opetuksen tähän näin. Joo, kiitos. Tosiaan tässä mun opetuksessa hypätään Mooseksen kenkiin ja pohditaan, mitä, mitä tehdä, kun Jumala kutsuu työhönsä. Ja sitten samalla voi olla sellainen tilanne, että sisin huutaa, että apua ei musta ole tähän. Ehkä sinustakin hyvä kuuntelija voi tuntua siltä. Tämä Mooses, vaikka hän on yksi mun mielestäni Vanhan testamentin kiehtovimmista, henkilöistä. Ja Raamattukin sanoo, että, että Israelin kanssa ei ole enää koskaan noussut toista sellaista profettaa kuin Mooses, jonka kanssa Herra puhui kasvoista kasvoihin. Niin vaikka se oli näin kova kaveri ja hänen seurassaan on helppo tuntea alamittaisuutta, niin, on, niin kuitenkin on aika armollista ja voi olla jopa helpottavaakin huomata, että ei sillä aina niin kuin hyvin mennyt ja oli vaikea uskoa, uskoa Usko se, että Jumala voi häntä käyttää, kun hänellä oli, oli historia sieltä Egyptin hovista, oli murha takana ja, ja pako erämaahan ja 40 vuotta siellä sitten paimensi mäkiviä lampaita. Sitten tuli, tuli hetki, toinen Mooseksen kirja luku kolme kertoo siitä, miten Jumala ilmestyi Moosekselle palavassa pensaassa. Huusi hänen nimensä, että Mooses, Mooses ota kengät pois jalastasi, sillä paikka, jossa seisot on pyhä maa. Ja jatko, että minä olen sinun isäsi Jumala, Abrahamin Jumala, Iisakin Jumala ja Jaakobin Jumala. Ja sitten Jumala kertoo, että hän on kuullut Israelin kansan huudot. Ja sitten hän katsoo Moosesta ja sanoo, että hei, että Mooses, sinä olet, olet rukousvastaus. Minä lähetän sinut vapauttamaan tämän Israelin kansan. Ja siinä sitten Mooses oli siellä, siellä erämaassa ja se on jännä, että miten hän reagoi. Ja tosiaan mä olen löytänyt tästä kuusi ruikutusta. Voit poimia niistä suosikkisi ja katsotaan näitä tässä ihan, ihan lyhkäisesti. Eka ruikutus oli, oli se, kun Mooses sanoi, että mikä minä olen menemään. Joskus, joskus voi olla niin, että sanoo, että onneni olla pelkkä nolla. Ja ehkä Mooseksestakin vähän tuntui, tuntui siltä, että hän oli pettynyt itseensä ja omiin mahdollisuuksiinsa ja, ja tota noin, se toiveet ja unelmat oli valunut sinne autiomaan hiekkaan. Mutta kuitenkin Jumala näki hänet. Jumala oli uskollinen. Hän ei, hän ei tota noin ollut luovuttanut Mooseksen kohdalle, vaan nyt oli aika valmis. Jumala näki Mooseksen persoonallisuuden lahjat, vahvuudet ja heikkoudet ja tunsi oman suunnitelmansa Moosesta kohtaan. Ja sitten Jumala lupas yksinkertaisesti, mutta tosi napakasti sanoa, että hei, että minä olen sinun kanssasi. Ja tilannehan oli, oli Israelin kansan kohdalla se, että ne oli ollut neljä vuosataa siellä Egypti monijumalaisen uskonnon keskellä. Ja todennäköisesti suuri osa näistä israelilaisista oli jo ehkä unohtanut kiisiensä uskon. Eli olivat tottuneet siihen, että Egyptissä jokaisella jumalalla oli jokin nimi, joka erotti nämä jumalat toisistaan. Niinpä siinäkin tilanteessa Mooses oli ehkä vähän hämmentynyt, että no kuka nyt puhuu? Ja sitten Jumala vastasi, että kun Mooses kysyi, että mikä on sinun nimesi, niin hän sanoi, että minä olen se, joka olen. Sanoi Israelisen näin, minä olen, lähetti minut teidän luoksenne. Tämä raamatun kohta osoittaa sitä, että Jumala halusi tulla tunnetuksi omalla nimellään. Tämä nimi suomalaisittain kirjoitetaan sanalla jahve. Hebrean kielessä, jossa käytetään vain konsonantteja, niin se kirjoitetaan nelillä kirjaimella, jotka vastaavat länsimaisia kirjaimia IH, VH. Semmoinen hebrean kielen tuntija kuin Mosse Siu selittää tätä kohtaa ja tätä Jumalan nimeä seuraavasti. Sanoit, että Jumalan nimi, tämä ihvh esiintyy lähes 7000 kertaa raamatun hebrean osassa. Ja tämä nimi Äh, j, o, nimi on, äh, on kausaati muoto sanasta äh, Havah, joka merkitsee, hän saattaa tulemaan joksikin. Jumala siis saattaa itsensä tulemaan aina siksi, mikä on tarpeen, jotta hänen omat tarkoituksensa toteutuisi. Tämä alkaa aika jännä ajatus. Hänestä tulee luoja, hänestä tulee tuomari, hänestä tulee pelastaja, elämän ylläpitäjä, täyttääkseen lupauksensa. Ja tämä verpi on sellaisessa kieliopillisessa muodossa, että se viittaa toimintaan, joka on toteutumassa. Hän siis saattaa itsensä yhä tulemaan lupauksensa täyttäjäksi. Kun Mooses kuuli, että minä olen, niin hän kuuli, että Jumala puhuu, että minä minä Jumala itse saatan itseni tulemaan lupausten täyttäjäksi sun kautta. Ja tämä, tämä Jumalan nimi, Minä olen, ei ole, ei ole sillä tavalla niin kuin kaukainen meistä kenestäkään, se ei ole vain muinainen. Mooseksen kohdan on jumalisuus. Nimittäin aika jännä asia on sekin, että kun luetaan Jeesusta, niin Jeesus, Jeesuksessa tuo sama Jumala on, on tullut lähestyttäväksi. Hän esimerkiksi tuossa Johanneksen evankeliumissa on 23 erilaista minä olen lausetta, jossa Jumala sanoo, Jeesus sanoi, että mä olen se sama Jumala, joka ilmestyi Moosekselle siellä erämaassa. Ja tänään tämä elävä ja ylösnoussut Jeesus tahtoo myöskin kohdata sinua ja minua, kutsuu uskomaan itseensä ja kutsuu seuraamaan itseensä. Ja eri tilanteissa eri tavoin voi tämän Jumalan kutsu meidät, meidät kohdata sekä ihan yleisellä tasolla, mutta myöskin ihan erityisellä tavalla, joka liittyy meidän jokaisen paikkaan ja tehtävään. Tämä Jumala on Jumala, joka meitä rakastaa. Tämä rakkaus ei mitätöi meidän tunteita, meidän heikkou heikkouksia. Tämä on sellainen rakkaus, jonka, jonka sisään voi piiloutua niin kuin peiton alle kylmänä talviaamuna. Ja tähän rakkauden lämmitykseen me voidaan, voidaan sitten itsemme, itsemme kätkeytyä, kätkeä ja tähän ja myöskin samalla vastaanottaa sen tehtävän, johon liittyy meidän omat lahjat, toiveet, unelmat, mutta myöskin meidän pelot ja heikkoudet mutta myöskin Jumalan voimakas pyhän hengen johdatus. Toinen ruikutus on se, että Mooses sanoi aika ehkä sinullekin tai minulle hyvin tuttuun tapaan, että minua ei oteta vastaan. Jumala kutsui ja Mooses sanoi, että minua ei oteta vastaan. Hän pelkäsi hylkäämistä. Ja hylkäämisen pelko on meille kullekin eri tilanteissa hyvinkin tuttu. Kukapa ei tahtoisi olla nyt kaikkien suosikkeja, kavereiden tai sukulaisten lempäripoikia tai tyttöjä. Ja kukahan meistä ei tahtoisi toimia niin, että meidät aina otetaan vastaan ja taputetaan, taputetaan tota olkapäälle ja sanotaan, että hyvin tehty. Mutta maailma ei kuitenkaan koskaan tule olemaan Jumalan fanikerron jäsen. Tänäkin päivänä monet kristityt kärsivät, niitä vainotaan sen tähden, että he seuraavat Jumalan antamaa kutsua. Ja on hyvinkin luonnollista se, että toisinaan ihmiset kääntää meille selkämme, vaikka toimittaisi kuinka fiksusti Jeesuksen asialla. Siksi on tosi tärkeää, että käsitellään meidän hylkäämisen pelkoja. Ja kun me käsitellään, niin me ollaan vähän samassa paikassa kuin Mooses. Hänkin joutui käsittelemään ja kohtaamaan omaa hylkäämisen pelkoaan. Hän ajatteli, että miten ne egyptiläiset, joilla oli niin mahtavia epäjumalia, miten ne voi uskoa, että Mooseksen Jumala olisi joku sellainen Jumala, joka loisi kaikki Jumalat laudalta. Ja Jumala vastasi Moosekselle kertomaan jälleen kerran oman nimensä sanomalla, että mä olen valtuttanut sinut menemään Jumalan voimassa ja auktoriteetissa. Sano, että minä olen on lähettänyt sinut. Ja ikään kuin Jumala sanoi, että hei poika, että sä et mene omissa nimissäsi. Älä pelkää. Ja meillä jokaisella on myöskin suuri Suuri Jumalan antama tehtäväksi anto esimerkiksi kertoo evankeliumia. Silloin me ollaan Jumalan valtakunnan suurlähettiläitä. Ja Jumala itse sitoutuu siihen sanaan, evankeliumin sanaan. Ja itse myöskin katsoo, että se sana vaikuttaa sitä, minkä, minkä se sana on luvannut vaikuttaa, eli uskoa. Meidän tehtävä on niin kuin mennä. Välillä meidät otetaan vastaan ja välillä ei oteta vastaan. Ja siis näin kun me, toi, me tehdään, niin me seurataan niin Mooseksen kuin Jumalan apostolien ja, ja, tota noin, ja Jeesuksenkin esimerkkiä. No ker kolmas ruikutus on sitten tämmöinen vähän jossittelu. Entä jos? Tämäkin voi tuntua tutulta. Jumala puhuu ja sitten alkoi jossittelu. Entäs jos tapahtuu niin ja näin ja noin? Ja tämä nää entä jos sana, sanat vähän niin kuin nakersi Uskoa ja luottamusta siihen, että Jumala olisi hänen kanssaan. Jos sinäkin kamppailet epäuskosi kanssa sen kanssa, että onko Jumala todella minulle puhunut, niin jälleen kerran et ole ainoa. Mooses pelkäsi, ettei egyptiläiset ottaisi häntä vastaan. Jumala itse sanoi kuitenkin tietävänsä, miten faraon ja kumppanien suut tukitaan ihmeiden ja merkkien kautta. Jumala opetti Moosesta luottamaan pyhän hengen voimaan ja apuun. Ja Jumalan valtakunnassa hommat, hommissa näissä erilaisissa tehtävissä ei vastoinkäymiset lopu. Samalla saadaan kuitenkin muistaa se, että, että ei meidän tarvitse vakuuttaa muita, että Jumala on meidän kanssa. Se on meidän tehtävä, vaan Jumala itse vakuuttaa. Ja itse hän on luvannut kulkea meidän kanssan, kanssamme, avata ovia, sulkea ovia, ja saadaan turvallisin mielen antaa, antaa tota noin vähän niin kuin vastuuta itsemme suuremmille hartioille. Jumala kyllä tekee salatulla tällä näkyvällä tavalla osansa. Me saadaan tehdä osamme mennä ja, ja tehdä se, mihin meidät kutsutaan. Ruikutus neljä oli, mutta Herra, en osaa puhua. Jälleen kerran Mooses katsoi itsensä alta lipaan. Meillä jokaisella on tämmöiset omat lauseet, missä me sanotaan, että en osaa puhua. Hän pelkäs, että Faaran hovissa hänellä meni senat sak sakasin. Hän pelkäs pelkäs omia, omia, omaa heikkouttaan. Ja ehkä oli siinä ihan realistinenkin. Mutta Jumala vastasi kysymyksellä Moosekselle, kuka on antanut ihmiselle suun, enkö minä juuri Herra. Jumala rohkas Moosesta luottamaan, että hän auttaa silloin, kun tulee puhua. Mooses ei ollut siis omassa varassaan. Etkä ole myöskään siinä. Muistaa, että kenet Jumala kutsuu hänet, Jumala myöskin varustaa. Ja usein heikkoutemme kääntyvät vahvuudeksi Jumalan käytössä. Tämä arre on saviastiossa, niin kuin Paavali opettaa. No sitten viides ruikutus. Please, Herra, lähetä joku muu. <tuh> Mooses tunsi olevansa tosi väärä henkilö näin suuren tehtävän. Näette nyt Jumala on mokannut. Kuitenkin samalla Jumala näytti, että Mooseksen ei tarvitse olla yksin. Jumala antoi hänne työtoveriksi Aaronin. Jumala ei ole myöskään tarkoittanut, että kukaan meistä elää ja toimii kristittynä, kristittynä yksin tai palvellaan yksin omassa kutsumuksessaan ja omassa tehtävässämme. Me tarvitaan seurakuntayhteyttä, tarvitaan toisten kristittyjen tukea, mentorointia, sielunhoitoa, monenlaista, monenlaista, apua tähän tämän kutsumuksen toteuttamiseen. Ja eikä se ole yhtään huono asia, että, että, välillä, välillä ja aika useinkin kokee alamittaisuutta, koska se alamittaisuuskin on yksi hyvä syy turvata Jumalan apuun, Jumalan armoon. No, sitten kuudes ruikutus. Oli tämmöinen oikein pessimistin puhe kaikki menee vain surkeasti. Nämä sanat Mooses sanoi ehkä aika katkerana ja pettyneenä. Hän oli jo siinä vaiheessa tarttunut haasteisiin ja mennyt faraon eteen. Ja mitä tapahtui? Tilanne näytti vain menevän huonompaan suuntaan. Ehkä sinustakin kuulostaa tutulta. Tarkoitit hyvää, mutta sen seurauksena asiat menivätkin vaan huonompaan suuntaan. Tämä on takula viimeinen kertamanaat. Tämä Mosec opettaa, että me aina näet työmme tuloksia välittömästi. Ja usein on hyvä niin kuin pysähtyä siihen, että kun kohtaa vastoinkäymisiä, niin ei muuta näkyä. Ei, ajattele, ei heti vedä suoraa johtopäätöstä siitä, että ehkä tämä ei, ole Jumalan, ei ollutkaan Jumalan puhetta, vaan kestävästi uskollisesti odottaa, että miten Jumala johdattaa. Kaikki tapahtuu hänen aikataulunsa mukaan. Niin, nämä kuusi ruikotusta oli, oli tota Mooseksen sisimmässä, kun hän oli astumassa suureen johtajan tehtävään. Saappaisiin, jotka tuntui niin valtavan suurilta sille miehelle, joka oli omissa silmissään mokannut tosi pahan kerran. Niin, miten sinäkin sitten mahdollisesti koet mokanneesi tai missä koet täydellisesti epäonnistuneesi tai Koet olevasi huono ja heikko, niin muista, että Jumalan armo, armo riittää. Jumala tekee usein yllättäviä valintoja. Näinpä Jumala haastoi Mooseksen suureen tehtävään. Ja tämä story, niin kuin, niin kuin raamatun kaikki kertomuksetkin, on aina yhtä ajankohtaisia. Jumala on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Sama Jumala, joka haastoi Mooseksen, hän myöskin herätti Jeesuksen kuolleista. Ja hän elää omissaan pyhän hengen välityksellä. Tämä sama Jumala tahtoo myöskin haastaa sinut uskomaan evankelimi, viemään sitä eteenpäin omalla paikallasi, omien lahjojesi ja oman kutsumuksesi mukaisesti. Hän sanoo nimekseen, minä olen. Ja tämä minä olen siis pitää sisällään kaiken sen, mitä Jumala on. Niin, tästä voisi vielä ottaa esille kaksi asiaa tästä sanasta minä on minä olen ensiksi sen, että jumala on ikuinen hän tulee aina olemaan ja tulee hän on ollut aina olemassa tulee aina aina olemaan hän ei valehtele hän ei kadu sanojaan hän ei muuta mieltään siksi sinä saat aina luottaa jumalan sanaan ja jumalan lupauksiin tartun niihin lupauksiin anna niiden ruokkia sun uskoas toiseksi jumala tulee omillaan toimeen ja on ihmistä täysin riippumaton. Hän ei periaatteessa tarvitsi apureita, mutta hän on kuitenkin viisaudessaan päättänyt delegoida evankeliuminkin eteenpäin viemisen kristillisen kirkon jokaiselle jäsenelle. Tällainen Jumala haastoi Mooseksen. Jumala ei siis sinänsä tarvinnut Moosesta, hän olisi voinut valinta, valita jonkun toisenkin, mutta hän vain armossaan valitsi hänet. Jumala on myöskin armossaan valinnut sinut. Ja se paikka, missä sinä olet ja se paikka, mihin sinä menet, se on se maailman tärkein paikka juuri sinua varten. Paavali sanoo, me olemme Jumalan tekoja luotuja Kristuksen Jeesuksen yhteyteen toteuttamaan niitä hyviä tekoja, joita tekemään Jumala on meidät tarkoittanut. Tartus sinäkin haasteeseen lähden matkaan. Minä olen, eli Herramme Jeesus Kristus kulkee vierelläsi täältä ikuisuuteen. Tsemppiä Jumalan täyshoitoa sinulla. Sun seurassa on Jussi Miettinen, Ilka Kontturi eli allekirjoittanut ja nyt me ollaan saatu tänne vieraaksi Esa Savolainen. Tervetuloa Esa. Kiitos. Kerropa Esa nyt kuulijoille, että kuka sä oikein olet? No mä oon 18-vuotias lukiolainen abi ja mä käyn Sibelius lukiota. Asun, asun Vantaalla ja pyörin aika paljon Opkon, Opkon toiminnassa. Sulla on tänään ollut, tai siis tällä viikolla ollut koeviikko, viikko, eikö näin ole? Valitettavasti. <laughs> Mutta nyt tänään sulla ei ole ollut koetta, niin oot sitten päässyt päässy mukaan tähän Joo. lähetykseen. Kiva o juttu. Onko huomenna koe? Huomenna on äidinkielen preli, eli semmoinen niin harjoituskoe okay, Okei, okay. siihen. Kiitos. Sä tosiaan oot ollut mukana Opko nuorten toiminnassa. Kerropas vähän, että kuinka kauan sä oot siellä ollut ja... Ja miten sä aikoinaan löysit perille? No siis mä tulin vuonna 2008 kesällä mukaan. Eli mä oon ollut reilu yhdeksän vuotta nyt jutuissa mukana. Mä päädyin, päädyin mukaan silleen, että... Ää, en tiedä, onko sitä nettisivua vielä. Ainakin joskus vähän aikaa sitten se oli vielä semmoinen kuin aikamatka.com. Mm, on se niin, siellä vielä. Että, joo, niin se on, siellä oli semmoinen raamattotietovisä ja sitten mä kahdeksanvuotiaana sitten sitä pelasin sieltä niin ja ää, löysin sieltä linkin tonne ruttureppu.fi. Ja sitten mä mietin, että hmm, olisikohan täällä lisää jotain kivoja pelejä. menin sinne, no ei löytynyt kivoja pelejä, mutta löytyi mainos leiristä, niin sitten... Sitten mä kysyin isiltä, että saanko mä mennä sinne leirille vielä, kun se oli 9-14-vuotiaille se leiri, ja mä olin 8 sitten. Sitten isi sanoi, että no soita sinne ja kysy, niin sitten kahdeksanvuotias Esa soittaa ja kysyy, että saako tulla leirille ja vihreätän valoa näyttiin sitten. <laughs> Eli sä oot ollut aina tuommoinen oma-aloitteinen. No o ehkä niinkin voisi sanoa. Kymmenen <laughs> vuotta tulee täyteen. Onko ensi kesänä sitten vai? Joo. Joo. No niin, wow. Sä oot tosiaan ollut Opkon nuorten porukan kantavia voimia jo, jo pitkään ja oot, oot, oot Opkon toimistolla Arabian rannassa. Voisi sanoa, että jos et, jos et nyt ihan päivittäin näky, mutta monta kertaa viikossa sinua siellä näkee. Öö, tosiaan me ollaan puhuttu tässä lähetyksessä Jumalan kutsusta. Ja, ja tähän kutsuun liittyy, liittyy palvelutehtävät. Ei saa minkälaisissa palvelutehtävissä sä oot ollut Opkon nuorten toiminnassa. No aika monenlaisissa, että että esimerkiksi, no nyt mä en ole niin paljon sitä tehnyt, mutta mä oon saattanut vaikka tiskata astiat nuorteilla jälkeen tai tällaista ihan tosi rohonjuuritason palvelemista. Se onkin hyvä, että lähdet tuosta liikkeelle, mm. kun monesti ajatellaan, että pitää olla tosi suurta, mutta monesti palveleminen voi olla ja onkin tuommoista tosi käytännön niin, perusjuttua. Niin. Ja sitten, sitten mä oon monesti, Nuorten kuulee, kuulee, kun mä soitan jotain perkusioinstrumenttia, siellä djembeä tai kongaa tai vaikka samaa aikaa niitä. Ja, ja sitten mä oon myös jossakin nuorten ja leireilläkin opettanut jostain aiheesta. Muun muassa armolahjoista opetin joskus ja jotain muuta tällaista on, on, pal on palvellut sitä kautta. Ja sitten, sitten monesti mä oon rukoillut ihmisten puolesta ja ja sitten muutenkin vaan pitänyt sille ihmisiä yhteyttä, että on saanut olla semmoinen veli tai ei, iso veli ihmisille. Ja mm. sille, että, että mä koin yhdessä kohtaa, että Jumala silleen kutsukin mua ihan siihen, että, että soittelee ihmisille. Ei pelkästään Suomessa, vaan myös silleen vähän euroopalaisesti. No enkä Skypeen kautta enemmän muuta, olisi aika korkeat <hysy> mutta Ja sitten, sitten vielä, äh, mä tykkään kanssa hieroa ihmisiä, niin sitten... Jussikin on kokenut on, sen. Se on, se. tosi hyvä siinä, kyllä. Joo, niin sitten. Täydet pisteet saat siitä. Joo. <laughs> sä oot aika monenmo monenmoisissa jutuissa ollut jo nuorena sällinä tota, noin mukana. Sulla on tosiaan tämmöinen hyvä asenne, mitä sä oot puhunut, että sä tykkäät niin asennetua sillä tavalla, että vähän katsella, että missä sä saat että tarvita, niin sä sitten lähdet auttamaan ja palvelemaan. Tuo on aika harvinainen niin hieno asenne. Mm mä ajattelen, että, että en mä itse sitä asennetta itselleni kehittänyt, vaan, vaan se on enemmän sellaista, mitä Jumala on saanut aikaan musta. Hmm. Hmm. Just näin. Ö, sussa on myös vähän tuommoista evankelista lahjaa, että sä monesti puhut ihmiselle Jeesuksesta. Kerpas vähän, Esa, että, että miten sä koet, että Onko sun aina helppo kertoa ihmisille Jeesuksesta? Liittyykö siihen minkälaista kamppailua? Mm. No ehkä isoin kamppailu on se, että, että löytää, tai että on semmoinen oikein että niinku tilanne taju, että missä kohtaa sanoa mitäkin. Ja sitten kun mä enemmän ajattelen sen silleen, että, että mä en halua niinku olla semmoinen julistaja, vaan mä haluan olla semmoinen, että, että Jeesuksen rakkaus saa mun kautta tulla, niin sitten mä eniten niinku mietin, yritän miettiä sitä, että miten mä voin oikeasti rakastaa ihmisiä. Ja sitten totta kai se on välillä sitä, että, että oikeasti niinku, äh, sanoo suoraan Jeesuksesta. Ja sitten se on niinku ehkä mulla se kamppailu, että, että milloin on niinku se aika, kun, kun sanoo Jeesuksesta silleen, että se voi oikeasti mennä, mennä läpi. Tai että, että se ihminen, ketä niinku kohtaa, että että se on silleen vastaanottavainen ja sitä on saanut opetella jonkun verran. Niin ainakin siinä on kamppailua. Ja sitten totta kai se rakastaminenkin ihan, että, että, se on aika paljon helpompaa pelata puhelimella kuin, kuin tota hieroa esimerkiksi. Tai tiskata tai tehdä mitä vaan. Mm. Joo. Seurakunnan elämästä haluaisin kysyä sen, että et nykyään on paljon semmoista puhetta, että nuoret, ja, ja oikeastaan no aikuisetkaan ei sitoudu, mutta nuoretkaan ei enää sillä tavalla sitoudu seurakunnan meininkeihin mukaan. Ja, ja on paljon semmoista irrallisuutta, että mennään vähän siellä sun täällä ja ei, ei kanneta vastuuta, ei, ei tiskailla tai, tai, tai sillä tavalla löydetä omaa paikkaa, niin onko sulla hyvää vinkkiä, että, että miten tämmöisestä voisi päästä eroon, tai miten voisi löytää oman paikkansa? Ja ainakin mä ajattelen, että sellaisia juttuja, mitä, mitä niin kuin estää estää sitä, on, on niin kuin kaksi sellaista tai pari sellaista valhetta. ensinnäkin semmoinen valhe, että ei musta ole niin kuin mitään hyötyä tai että, että ei sillä ole mitään väliä, että mitä mä teen, kun ei sillä kuitenkaan ole mitään merkitystä. Niin, niin kuitenkin kun luetaan raamattua, niin, niin sitten Jumala puhuu aika eri lailla, että kyllä sillä on oikeasti väliä, mitä me tehdään, että että se on, se on suuri, joka palvelee. Niin sitten, sitten se, sekin on tosi pientä, että jollain et tavalla se on, sekin kun Jeesus pesi opetuslasten jalat, niin eihän se ollut silleen hirveän iso teko, vaikka se oli samaan aikaan hirveän iso teko. Että silleen konkreettisesti, että ei se nyt ole hirveän iso homma, että et pesee jonkun jalat, mutta sitten se nöyrtyminen hmm. siinä on niin se, se iso homma. Ja sitten toinen semmoinen valhe, mikä voi olla on, on se, että se olisi niin tylsää tai että, että olisi jotain niinku parempaa tekemistä. Mutta sitten kun me katsotaan apostolien tekoja, niin sehän oli kaikkea muuta kuin tylsää se niiden elämä. Et siinä oli kaikista isoimpia seikkailuja, et ei... ei niinku ihan, jos miettii Paavolejakin, niin, niin se oli jossain vitsin merihädässä siellä, että, et ei sekään se pieni seikkailu siinä niin vaan, että, et ei, se, ei Jeesuksen seuraamisen ja ja sen rakkauden ja sen palve palvelemisen niinku tarvii olla tylsää. Et kun vaan seuraa sitä, mihin Jumala vie, oli heistä isoa tai pientä, niin sitten se ei välttämättä ole tylsää. Vaikka sitten se joskus voi myös olla tylsää, että et ei musta ole aina ollut, ollut kivaa tiskata. Että joskus mä vaan päättänyt, että nyt mä, nyt mä tiskaan, koska, koska se on oikein. Mutta sitten, mut niin, ainakin sitä. Ja sitten, niin, sitten mulla ainakin tuli mieleen. Joo, jos se mietit ihan konkreettisesti... Teidän nuorten iltoja ja kaikkea mitä siinä ympärillä tapahtuu, nuorten viikonloppuja ja leirejä ja muita. Niin minkälaisia palvelupaikkoja sinulle tulee mieleen, jos sä vähän niin luettelisit, jos joku miettii nyt, että mitä mä voisin tehdä vaikka seurakunnassa, jos joku nuori kuuntelee, niin heittele vähän mitä kaikkea siellä voisi tehdä. No ainakin just sitä, mitä mä jo vähän sanoin, että et ihan se, että vaan kohtaa niitä ihmisiä, joita ympärillä, että hieroo niitä ja rakastaa, niin kaikkien tarvii hieroa, mutta, <tos> <tos> mutta, rukoilee niiden puolesta ja on aidosti kiinnostunut siitä, että mitä toiselle kuuluu, niin sitten, sitten miten paljon se tuo ja sellaista rakkauden ilmapiiriä, niin sekin on tosi arvokasta. Ja sitten se, että omat lahjat käyttäjät, jos sä saat soittaa kitaraa, niin sitten sä voit kysyä, että voiko se soittaa kitaraa. Ja sitten ihan vaan se, että, että sitten jos on, näkee, että joku roskis on täynnä, niin se voi käydä tyhjentämässä. Et sitten voi niinku miettiä myös, että missä voisi palvella ja kysyä, että voiko mä jotenkin niinku auttaa tässä. Mutta tietenkin se on tosi paljon myös vaan siitä asenteesta kiinni, mutta sitten sen asenteen asenneongelma voi tuoda sitten Jumalalle. Hmm. Joo. Jos sä mietit sun omaa kutsumusta tällä hetkellä Jumalan valtakunnassa, niin ihmisellä voi olla monenlaisia kutsumuksia elämässä, mutta jos ajattelet nyt kristettynä ja, ja, niissä paikoissa, missä sä oot, niin mikä on sun oma kutsumus? No mä ajattelen, että mm, mulla on niinku, silleen kolme sellaista selkeää palvelupaikkaa tällä hetkellä. Ja ne on koti ja koulu, mikä on tavallaan mun työpaikka ja sitten sitten opko, mikä on niinku tavallaan mun seurakunta, vaikka opko ei nimellisesti olekaan seurakunta. Ää, kotona ihan, ihan se, että, että siivoaa huoneen tai tyhjentää astianpesukoneen, niin sitten se on sellaista konkreettista palvelemista. Ja kun Jumalalle on tosi tärkeitä perheet, niin sitten, sitten voi myös kotona tehdä just niitä asioita. En mä, en mä hirveän hyvä siinä ole, mutta siinä voi niinku oppia kuitenkin. Ja, ja mun, mun asenne... Niinku, sellaisia kotiteitä kohtaan on kuitenkin muuttunut silleen, vaikka se ei ehkä näykään vielä käytännössä niin paljon. Ää, ja sitten, no tässä on jo käsitelty vähän sitä, että mitä mä oon silleen tehnyt seurakunnassa ja että mitä voi tehdä seurakunnassa, niin sitten, sitten mä ehkä siitä sanon nyt sen enempää. Mutta sitten koulussa mulla on semmoinen unelma, että, että siellä mun lukiossa Sibiksessä, niin jotenkin uskovat saisi olla semmoinen, semmoinen, perhe, että se saisi näkyä, että me ollaan yhtä kuin Jumala on luonut meidät yhdeksi perheeksi. Ja kun Jeesus sanoo, että meidät tunnetaan Jeesuksen opetuslapsiksi siitä, että me rakastetaan toisiamme, niin sitten mulla on se unelma, että se voisi näkyä, että me rakastetaan toisiamme niin kuin siellä koulupäivän keskellä. Ja, ja siitä yksi semmoinen iso askel oli, kun tota pari viikkoa sitten meillä oli semmoinen semmoinen konsertti, oliko se pari, eikö puolitoista viikkoa sitten meillä oli semmoinen, semmonen konsertti, että semmoinen maraton konsertti ja sitten, tota, sitten, me siellä vedettiin yksi semmoinen ylistysbiisi herran kunniaksi sellaisella porukalla, kun musiikkilukio niistä. siellä on paljon musiikillista osaamista, niin sitten me annettiin ne meidän lahjat herran käyttäjistä. se vaan tuntui silleen tosi hyvältä, kun saatiin, saatiin ylistää herraa, kun mä olin vielä rukoillut aika paljon sitä, että saisi tapahtua sen tyyppisiä asioita, ja sitten, se on vaan kivaa, kun tietää, että se on kuitenkin vasta alku, että sitä saa vielä tulla lisääkin. Joo. Kiitos näistä jakamisista, Esa. Voisit sä Esa vielä rukoilla, rukoilla sen puolesta, jos joku nyt miettii omaa paikkaansa seurakunnassa, omaa kutsumusta Jumalan valtakunnan työssä, niin niiden, niiden henkilöiden puolesta, että ihmiset voisivat löytää oman paikkansa. Joo. Herra, mä haluan kiittää siitä, että, että sä oot luonut meille jokaiselle oman paikan, että sä oot valmistanut meille ne, ne hyvät työt, joita me saadaan tehdä sun, sun kunniaksi. Ja että ei ole ketään niille sä ettois valmistanut sitä paikkaa että niin pyydän sitä, että Jeesus tuu vapauttamaan meitä niistä valheista, että, että, meillä ei olisi paikkaa tai että me oltaisiin turhia tai että meistä ei olisi mitään hyötyä. Ja, ja tuu silleen näyttämään, että missä me voidaan palvella sellaisia niin pieniä asioita kuin, kuin suuriakin asioita. Jeesus opeta meitä vaan antamaan meidän koko elämä sulle, sulle uhriksi, että jotenkin sit sä voisit käyttää sitä, mitä me tehdään. Ja me kiitetään niistä lahjoista, joita sä oot antanut meille. Ja me halutaan antaa ne kaikki myös sun käyttöön. Koska me tiedetään, että sä voit tehdä niistä jotain, jotain vielä suurempaa ja hienompaa kuin mitä me voitaisiin itse niillä saada aikaan. Ja mä haluan jotenkin vielä rukoilla sellaista vapauttaa sellaista syyllisyydestäkin, mikä voi olla siitä, että ei tiedä mitä tehdä. Että, tai kyllä se syyllisyyskin voi silleen, vangita, että sitten ei tee sen takia mitään, niin Jeesus tuu vapauttaa siitä, siitä syyllisyydestä, että sitten voisi olla vapaa tekemään niitä, niitä asioita, mihin saat oot valmistanut meidät tekemään. Aamen. Amen. Amen. Aamen. Kiitos Esa, että olit mukana Kiitos. jakamassa elämää ja, ja, ja viisaita ajatuksia. Hyvä kuuntelija, kuunteli taas Opkon Disciple Life-lähetystä. Kiitti, kun olit mukana ja, ja me halutaan palautetta meidän näistä ohjelmista. Jos olet näitä kuunnellut jo useamman kappaleen, niin mielellään kuultaisi, että, että ootko jotain ehkä löytänyt omaa elämää näistä tai ehkä jotain uuttakin oppinut. Laita palautetta osoitteeseen disciplelife@opko.fi. Eli ensi keskiviikkona kello 20 on seuraava ohjelma. Mutta vielä pitää mainostaa, että, että tota tosiaan opko.fi nuoret löytyy lisää tietoa meidän nuorten toiminnasta. Ja, ja ensimmäinen 12-3.12 viikonloppuna olisi vihdissä enäsepässä. Ja me saamme kasvaa lasten ja nuorten leiri. Eli sieltä käppäs katsomassa lisätietoja ja jos sulla on vaikka oma lapsi tai lapsenlapsi, kenet voisi lähettää sinne, niin Käypä siigaamassa lisää. Mutta ei muuta kuin ensi viikkoon täällä sun kanssa studiossa oli siis Jussi Miettinen ja äsken vieraana Esa Savolainen ja, ja allekirjoittanut minä eli Ilkka Kontturi. Ensi viikkoon, moro! Moi moi!